Tässä on minä ja mun äiti. Mä oon toimillaan toi nuolipään päällä. Meistä kuvista on varmaan 25-30 vuotta oikeasti aikaa. Ja mä oon mun ensimmäisiä ulkomaanmatkoja ja me käytiin tekemään useasti tommoset, ajettiin Euroopan läpi Ranskaa ja vietettiin siellä sit aikaa. Talvisi oltiin sitten tietenkin pohjoisessa vähän laskettelemassa ja näitä reissuja on tehty niin kauan kuin mä oikeastaan muistan ja aina pyrin päästä kanssa mukaan, kun on mahdollista. Ja musta tuntuu, että näistä syntyi mulle semmoinen kipinä matkustamisesta ja tutkimisesta ja uuden näkemisestä ja kuinka se on oikeasti ihmiselle tärkeää ja se niin oikeasti avartaa päätä ja näkee uutta, aivot reagoi koko ajan kaikkeen uuteen ja en mä tiedä, musta on tullut vähän semmoinen, haluaisin olla oman elämän Indiana Jones kunnon tutkimusmatkailija, mutta nämä on semmoisia, mistä kaikki oikeasti on lähtenyt ja nämä on ollut hienoja reissuja. No mut sit nykyhetkeen ja vuoteen 2024 ja meillä oli tämmönen Ylläksen reissutiedosto talvella. Tarkoitus oli tietenkin hiihtää, mikä on tullut vähän meille tällaiseksi tavaksi. Vanhusten laji, niin kuin itse sanoin nuorempana, mutta nyt rupeaa kohtelemaan 40 mittarissa. Niin tässä on ruvettu suksiin kanssa ja se on osoittautunut kivaksi hommaksi. Ja tavoite oli siis hiihtää ja päästä mäkeen. Ja me käytiin itse asiassa Espoossa vähän harjoittelemassa tänä vuonna. Ja mekin käytiin niin kuin Helsingin alueella ihan vaan sitä varten, että se kun pääsee Ylläkselle, niin ei ole aivan noviisi ja on vähän jotain pohjaa tuossa hiihtämisessä. Ja me viimeksi kun oltiin Ylläksellä, niin tehtiinköhän me 6 kilsan, 5 kilsan ja ehkä maksimi taisi olla 10 hiihtolenkkejä. Ja tänä vuonna sitten oli tavoite, että pistetään vähän paremmaksi ja niin siinä sitten kävikin, että me hiihdettiin, olisiko ollut, että hiihdettiin tyyliin 10, sitten 15 ja sitten mietittiin, että sitten lähdetään tekemään vielä pitempääkin hiihtolenkkiä, semmoisia niinku reis, mitä se voisi sanoa, enemmän niinku vaellus ja semmoisia retkihiihtoja, eikä semmoisia, että lähdetään vetämään täysillä tuntia ja katsotaan kuinka pitkälle päästiin. Sitten totta kai odotettiin sellaista sopivaa sääikkunaa, että koska päästäisiin rinteeseen ja venattiin tuohon viikonloppuun ja sitten kävikin ihan mahtavaa joulu, että päästiin mäkeen ja päästiin oikeasti täydellisessä kelissä, että aurinko paistoi ja pakkasta ehkä 10 astetta, en tiedä oliko Ylläksen huipulla, jos oikeasti kunnolla pakkasta, kun oltiin siellä. Mutta se ei vissi ole käynyt, sanokohan se, että 6 vuoteen mäessä ja heti Ylläkselle Suomen pisimpään rinteeseen ja se meni loistavasti ja siis kyllä täytyy laittaa tähän vähän videomatskua siitä, että noi maisemat, kilimaisemat, ne oli oikeasti täydellisiä, että ei voi niinku parempaa laskusäätää oikeasti toivoa. Monta lasku? 3 laskua? Tää on nyt 4. mennään kohta. Nyt on 3 laskua tehty Ylläksellä, niin kuinka on kulkenut? Aika hyvin. Aika hyvin. Mitäs keli? Siis ei vois parempaa olla. Ei Täällä vois. jopa näkee jotain. Siis täydellinen näkyy. Niin, ihan täydellinen. Joka ikinen pieni muhkura. Kyllä. Ei tuu virheitä, jos ei sitten keskity johonkin muuhun. Niin. Eikä voi sanoa, että Ylläksen huipulla pikkusen huono näkyvyys. Mitähän tässä sanoisi? 10 metriä ehkä silloin. Viimeksi kun itsekin kävi Ylläksellä, niin oli semmoinen sumu, että ei nähnyt oikeasti eteensä ja silloin se ei ole kivaa. Nyt se oli oikeasti kivaa. Ja sit meillä oli tosiaan tavoitteet kokeilla tehdä vähän pitempää hiihtolenkkiä ja sitten otettiin tommonen vähän päälle 20 kilsaa tavoitteeksi, että ollaanko sitä valmiina megahiihtoon? Oh. Uskottavammin. On! No niin, Mä saan tää hiukset pois suun. Siis sehän näyttää nyt jo. joo. Ihan kirkas taivas tuolla. Se voi olla, että tänään meille tulee hyvä hiihtosää. Tehtiin semmonen reitti, että mennään tästä meidän mökiltä Ylläkselle tonne sinne Rinnekahvilaan Taikaa, vai mikä se nimi onkaan. Siinä tauko ja sitten jatketaan. Siitä tuli oikeasti matkaa 23 kilometriä. Hyvä. Eka taukopaikka, 3 kilsaa tultu. Mitkä fiilikset? Kulkee? Ei. Ei. Alkulämpeiviä haetaan.
Ai niin joo, ja sen verran pitää säästä sanoa, että meillä oli koko viikko 20 astetta pakkasta tai ylittekin, että kun lähdettiin vetämään tätä pitkää hiihtoa, niin olisikohan aamulla ollut semmoinen 25 astetta pakkasta. Kylmä oli, mutta ei se kyllä tuolla pohjoisessa tunnu niin pahalta kuin täällä etelässä, että ei ollut ongelma toi kylmyys. Taukopaikalla. Nyt on varmaan 10,5 kilsaa. Kuis nyt kulkee? Nyt kulkee. Nyt kulkee. No niin. Haluatko sä vielä jäähille juomaan? Kahvia, joku kaakaa ja 3 pussin jälkeen, niin voi että. Kyllä nyt kulkee. Ottaa. Mä oon sokerihumala. Kyllä. Reitti on hyvin pitkälti alamäkeä, ylämäkeä. Enemmän ylämäkeä. Viimeiset 5 kilsaa pitäisi olla hyvin pitkälti alamäkeä, niin katsellaan kun päästään sinne. Miltäs nyt tuntuu puolimaratonin hiihdetty? Ihan helppo. Helppo nakki. Joo. Sitten kysymys, mitä kaikki on odottanut, onko tänään ollut perseen jäässä? Vähän. Joo. Siinä se oli 23,4 kilometriä. Aikamoisia hiihtoaikaa tuli joku, olisiko tullut 4 tuntia ja sitten koko reissu taisi olla 5 tuntia tai yli. Ja täytyy kyllä sanoa, että en olisi ihan heti uskonut, kun Ylläkselle lähdetään, että hiihdetään tämmöisiä, että pystytään hiihtämään 20 kilsan lenkkejä eikä ole edes puhki. Että se oli kyllä uskomatonta ja täytyy nostaa hattua äitille, että miten se jaksaa vetää tommosia 20 kilsan lenkkejä. Se oikeasti niin kuin näytti siltä, että ei niin kuin tuntunut edes missään. Ja kyllä mä se uskon, koska meillä oli aika hyvä tahti ja sitten muistettiin juoda vettä ja koko ajan popsia jotakin, niin ei energiat lopu. Että ei voi niinku muuta kyllä sanoa, että muuta kuin täydellinen lomaviikko ja keli tosui maaliin ja kaikki meni oikeasti täydellisesti. Että tästä ei kyllä voi sanoa mitään muuta kyllä kuin, että tarkoitus on sanoa, että kiitos. Kiitos ja hyvää äitienpäivää ja kiitos näistä kokemuksista, reissuista, lomista, kaikista mitä ollaan saatu kokea yhdessä. Niin nämä on mulle oikeasti tosi tärkeitä. Niin kiitos siitä ja oikein hyvää äitienpäivää. Nauti äitienpäivästä äiti.